No niin, moi YouTube. Me kuvataan Plants vs Zombies. Plants vs Zombies? No, Lost Tower Defense 6 tai 5, tavallaan 5 per Minecraftissa. Ja aloitetaan veivi. Tää on ykkösveivi, ei sit paljon. Tää on nyt. Älä ne noivo! Ei mä painan vaan yhden veivin, siitä tulee monta. Ai niin, mä Tää on eka veivi, koska mulla on se generaattori siellä, joka tekee vähän. Ne ei siis saa päästä meidän tosta ohitse. Eli ne ei saa tappaa noita lumiukkoja. Niin. Mitkä ne on varmaan kuolleita. Toinen on kuollut. Maa. Me voidaan tehdä niitä Ai vitsi, mä kuolen kohta. Mä vaan mentänyt zombiryskiin. Mä hoidan nää. Ei, lumipallomies hoitaa homman. Katsokaa. Ei, zombie, no! Ei se tappu se. God! God damn it. God damn it. Pitää regenaa HP:t. Fuck! Juu. Joten stopataan rekordi Se menee pois päältä, jos tässä ei pysty stoppaa kunnolla. Voi pirre. Kuulee. Nyt loppuu patterit kohta. Mitä? Mutta GG. pitää tehdä näin. Pitää tehdä koko ajan. Ette muista. No obeikesellä. Bloons DD6. Player vs Blade. Noniin. Jatketaan tätä outoa Bloons Over Defensea. Toivottavasti me ei vielä tästä. Mikä se tällä kertaa? Onkohan tässä muuten yksi lumiukko vaan? 2. A2. Mihin se yksi kuoli? Eräreikä! Ai tähän se toinen kuoli, mutta ei se kuollut nyt. Taas sitä samaa suusaa. Varo. Kuoliko se toinen? Jes, ei kuollut. Lol, slimeit on noobei. Katsokaa kun snoobei. Katsokaa kun noobei ne slimeit. Mä käyn lisää veivin. Okay. Ja sinne. Mä ootan täällä. Mä oon henkkari. Perhana slime. Pitääks tappaa oikeesti myös slimeit vaan? Mä tuun heppaamaan sua. Mä oon paras PvP maailmassa. Ja mulla on siis vaan ainoa nyt toiselle jatkalla. Mutta ei mua armori, että tapa sitä. Ette tapa. Onks ne kuollut edes? Kato sä. Yksi on. Oh jes. Yksi vaan. Tässä on sit tavallaan. Taktiikka on, mä menen oikealle sä vasemmalle. Sama kuin viimeksi. Mä hoidan nää loput. Vitsi kun saat Firespirkin kirveeseen. Nyt pitää reksaa HP. Oho. Se on ärsyttävä, kun pitää syödä mädäntynyttä lihaa. No nyt on HP rekannut. Älä vielä. Miksi sä pääset tää slimin hommoille? Mä voisin muuten laittaa 2 aitaa. Yksi. Miten juttu? Täällä päin. Mä käyn vähän täällä. Mä käyn täällä vähän shoppailee. Glitch. Tuo ei oo glitchi. Missä on shoppi? Mulla on vaan 6 nuggettia. Missä sä oot? Ai, missä se shoppi on? Perhana sun kanssas. Mä en tiedä oikeesti missä No se voi nyt! Nää limat on ärsyttäviä. Tuolla päin. Missä?
Täällä. Siinä. Okay. Aina laitat tämmösen lumijutun merkiksi. Onko se ai niin täällä on ruokaa? Siis. Onko mitä? Joo, niin on. Siellä näkyy kun herra Teemu Kokkonen rikkoo palikoita. Rikkois niitä? Tää saadaan vähän niinku puutakin. Mitä tuolla puulla edes tehdään? Mä vaan kysyn näitten paremmin. Ja muuten mun katsojille, siksi ei ole tullut viikon videota, koska olin Kroatiassa. Niin just. Ja minä olin siellä lomalla. Ei tarvitse tehdä vain koulun läksyt 12 pistettä. Jotka on niin helppoja. Niin. Vielä. Eikäs tullut läksyjä? Ne! Tänään. Ne! Tänään. Ne! Tänään. Ne! Tänään. Ne! Tänään. Ne! Tänään. Miten shovel? Mä ostin shovelin. Suihkun. Lapion. Mä kuulet sä sanoit shower. Minä ostin suihkun. Kiitti vaan slaimi. Ei oo kuule hoe. Lopettakaa slaimit, ei oo hoe. Homppelislaimit. Pirkulle noitten slaiminkaan. Pirkulle kun mä saisin jostain kurkittuja. Pirkulen slaimit. Moi nyt! Mä heitin sen crafting tablen sinne. Mur. Seuraavalla veivillä sun pitää painaa 2 kertaa. Aika iso lökäle on kyllä 2, 4. Kiitti vaan! Missä se shoppikin on? Sieltä saa ruokakauppa. Ai tämä. Niin. Paljon sä maksoit? 3 glowstoneia tästä. Perhana. Ai toi. Missä se portti on? Atte. Se portti on siinä vasemmalla puolella. Okei. Me ollaan kuultu videoita. Siis tää on vähän niinku mennyt jo sekoilun puolelle. Mä teen vaan leipää. 10 leipää. Kiitti vaan slaade. Tämä on Dapan. Dapan. Villager. Moro. Mikä minä? Siis mitä nainen? Mitä nainen? Mitä nainen? Haha. Ai teit se jo? Joo. Pirkulle. Mä en nyt tiedä missä se kylä on. Eikö siis se? Kyllä. Ehkä nää kuolee tänne. Vai jos mä agroon ne tänne? Sillä ne pysyy täällä. Niin. Tää on hyvä taktiikka. Mä tuun helpii sua. Mutta sä täytyy helpii. Meni. Paitsi sä otat kyllä aika paljon damagea. It's big. Niin ota mut mun armorit ei ehkä tykkää tästä. Sama mä tuo. Ei pakko on ihan easy. Mä näet ne kehä. Hommoslaimi. On pakko olla kehässä. No kun nää slaimit ei päästä mua. Jee, noob slime. Hakkaan noin, mä puolustan. Lol, mun pitää vaan tehdä tälläin, kato. Mun pitää vaan tehdä tälläin. Jos ne pääsee läpi, niin mä oon täällä hätävarana. Lol, nää zombit on nuubei. Ei pääse. Niitä on Mitä perre, et sä kuoli? Hacker zombi. Regen. Mun ei tarvii regenaa. Et sä haluu leipää? Pirkule slaimit. Tapan ne. En. Mä sit laitan dirtit. Pomppeli. Tapa nyt. Tapa sekin. No niin. Nyt tulee yksi aalto lisää. Arvota. No niin. Jes. Loppuks ne? Hei.
paha. Ei saa päästä läpi, pitää vaan rämpätä. Onneksi sulla on knockbacki. Ai mulla? Niin. Se on hyvä tässä knockbacki. Mun miekka ei oo kärsinyt yhtään. Mä tapan skeleet, Ei koska munka- ne ei voi tappaa noin. Kirves on hyvä, kun se on niin kestävä. Se kestää. Mä hoidan nää. Mä hoidan nää. Perhana, no jes. Mä sain nyt pysäytetty ne. Katsotaan teet tälläin. Lampaadastakki. Mä autan. Mut kyllä tää peri joku. Hei. No. Kohta vois. Uus vei. Jumaa! Nyt loppu. Loppuko? Tää on viimeinen vei. Saat se defensattunne. En! Pirkulle! Pääsy! Ei ne tapasta! Yes! Ja nyt vaan nää 3. Onks tää mukaan viimeinen veili? On. Kun ne loppu. Ennen nämä. Eikö sä kuollut mukaan jo hyvä? Ai mä. Ei vaan skeleton. Aa. Jos se olisi Archer, niin se olisi ollut tuolla ulkopuolella. Tuolla. Mut kun mä oon PvP-kai ja sä oot... Mikä sä oot edes? Tarvitset sä regeniä? Mä oon teurastaja. Koska sä oot toi Swordman, mä oon Axeman ja Bowman on sit vika. Mut sillä on vaan Laser Armori. Mä haluan olla Bowman. Entä ensi roundilla? Niin. Epic. Vois ottaa vielä yhden roundin. Ei, aika loppu. Miten me se voitaisiin ensi lopussa? Joo. Se ois. Kakka. Moi. Kakka, iso kakka tuli. Moi moi. Ehkä Kakka moi. iso. Moi moi!